Tervehdys ja tervetuloa taas meidän syväluotauksen pariin. Tervehdys. Tiedetään, että moni teistä palvelumuotoilun ammattilaisista ei ehkä ihan just Dallasiin päässyt Service Design Global Conferenceen. Joo, näin se taitaa olla. Ja siellä oli tosi kuuma keskustelu, tämä The Pixel Debate-osio torstaina 16. lokakuuta. Kyllä. Ja sen ytimessä oli se ikuisuuskysymys, kuuluuko design johtoryhmään? Juuri niin. Se klassinen vääntö. Ollaanko strategian ytimessä vai lähempänä sitä käytännön tekemistä haastajana kentällä? Ja tässä vastakkain oli siis Antonio Cesare Iadarola JP Morgan Chaselta. Hän puolusti paikkaa johtoryhmässä. Aivan. Ja sitten vastassa Yamin Hekheman Harmonic Designista, joka oli aika vahvasti eri mieltä. Joo, selkeästi. Käydään läpi nyt nämä keskeiset argumentit, eli saat tiiviin paketin siitä, mistä oikein oli kyse. Hyvä idea. No, Antonio aloitti, miksi hänen mielestään se muotoilujohtajuus on niin itsestäänselvä juttu johtoryhmässä just nyt? No, Antonion pääpointti oli oikeastaan se vakaus. Tässä epävakaassa maailmassa niin muotoilujohtajuus tuo sitä. Okei. Ja hän nosti 3 syytä. Ensinnäkin ne mittarit. Mittarit. Joo, eli muotoilujohtaja tuo sitä ihmiskeskeisyyttä niihin mittareihin, varmistaa, ettei tuijoteta vain lyhyen tähtäimen suorituskykyä tai liikevaihtoa. Eli muutakin kuin numeroita. Just niin. Hän viittasi esimerkkinä, miten syvä asiakasymmärrys, kuten se DeepSeek-keissi markkinoilla, voi tuoda pitkäjänteisempää vakautta, ja sitähän johtoryhmät kaipaa. Joo, toi on hyvä pointti. Entä se toinen, hallinto, governance? Se kuulostaa vähän kankealta. No, sitä se voi ollakin, mutta Antonion mielestä ihan välttämätöntä. Tarvitaan se johtoryhmätason tuki, jotta saadaan tilaa ja resursseja. Mille esimerkiksi? Esimerkiksi design opsille, eli niille käytännöille ja työkaluille, jotka tehostaa ja skaalaa sitä muotoilutyötä organisaatiossa. Ahaa. Ilman sitä ylätason tukea, niin tutkimus ja muotoilu ei vaan saa tilaa kukoistaa. Tai kasvaa terveesti. Ymmärrettävää. Ja 3. oli se edustus. Kyllä. Asiakkaan ja muotoilijoiden äänen tuominen sinne ylimpään pöytään. Okei. Ja se ei ole pelkästään luovuudesta puhumista, vaan ihan sitä, että varmistetaan muotoilun näkökulma strategisissa päätöksissä. Mikä sitten tukee osakkeen omistajienkin arvoa, etenkin epävarmoina aikoina. Juuri näin. Sitä hän painotti. Selvä. Mutta sitten Yamin Hekheman, häneltä tuli aika suora vertauskuva. Todellakin. Se jäi mieleen, muotoilujohtoryhmässä on kuin pingviini autiomassa. Wow. Eli se ei vaan kuulu sinne. Hänen pääargumentti oli se ympäristö. Johtoryhmän maailma on rakennettu ihan eri logiikalle. Teollisen ajan malleille. Just niin. Käskyvalta, tehokkuus, kontrolli. Ja nämä ei vaan sovi yhteen muotoilun arvojen kanssa. Mitkä ne arvot sitten oli? No, yhteistyö, empatia, kokeileva luovuus. Semmoset. Aika suora väite kyllä. Mitäs muuta hän nosti esiin? Se etääntymisen vaara, oliko se siinä? Juuri se. Yaminin mukaan se muotoilija, joka nousee johtoryhmätasolle, väistämättä etääntyy siitä itse tekemisestä, siitä muotoilutyöstä. Eli fokus muuttuu. Kyllä. Se siirtyy hallinnointiin, raportointiin, oman paikan oikeuttamiseen. On vaara, että muuttuu joksikin muuksi. Että joutuu muuttamaan identiteettiään. Niinpä. Ja Yaminin mielestä kuulumisen ei pitäisi vaatia sitä. Okei. Ja se 3. pointti taisi liittyä siihen, missä se todellinen vaikutus syntyy. Kyllä, nimenomaan se vaikutus versus paikka. Yamin korosti, että arvo syntyy tuloksista, siitä miten muotoilu oikeasti vaikuttaa liiketoimintaan ja asiakkaisiin. Ei siitä, onko siellä C-tason kokouksessa. Just niin. Ei siitä nimellisestä paikasta. Ymmärrys ja arvostus syntyy parhaiten, kun muut pääsee osallistumaan siihen prosessiin. Eli tekemisen kautta. Joo, eikä niin, että kuunnellaan vain esityksiä johtoryhmässä. Hän uskoo vahvasti, että tulevaisuuden määrittää ne muotoilijat, jotka tekee sitä työtä siellä kentällä. Miten Antonio sitten vastasi tähän, esimerkiksi siihen kritiikkiin, ettei johtoryhmässä tehdä sitä muotoilua? No, Antonio myönsi sen ihan täysin. Ei siellä pikseleitä piirrellä, Joo. Mutta hän käytti vertausta urheiluvalmentajasta. Valmentaja ei pelaa kentällä, mutta luo ne edellytykset, resurssit, strategian.
jotta joukkue voi menestyä. Aivan. Ja muotoilun toruni ariaa. Se tarvii tilaa epäonnistua ja oppia. Ja kun se skaalautuu, se vaatii koordinaatiota. Ja siihen tarvitaan sitä C-tason tukea. Se on kriittistä. Mutta Jaminin vastaus tähän oli, että näytä arvo ensin, niin tuki tulee sitten perässä. Just näin. Tovista työsi arvo, niin saat kyllä johtajien tuen. Oli ne johtajat sitten muotoilijoita tai ei. Eli valta on muotoilijoilla itsellään. Kyllä. Jaminin mukaan ei tarvitse odottaa lupaa ylhäältä, ja hän myös varoitti siitä, että jos yrittää olla liikaa bisnesihminen, voi menettää ne omat muotoilun supervoimat. Eli autoriteetti tulee työstä. Loistavasta työstä, ei tittelistä. Tämä paikka pöydässä keskustelu on kyllä semmoinen, mikä ei lopu varmaan koskaan. Ei varmaan. Eli Jaminille se oli enemmän metafora, kun taas Antoniolle ihan konkreettinen strateginen paikka. Juuri näin. Jaminille tärkeintä on se arvostus siinä tiimissä, missä se työ tehdään. Tämä väittelyhän kiteyttää tosi hienosti sen jatkuvan jännitteen, Niin tekee. missä tekin kuulijat, palvelumuotoilun ammattilaiset, varmasti tasapainoilette jatkuvasti, miten saada sitä strategista vaikutusvaltaa, Joo. menettämättä kuitenkaan sitä yhteyttä siihen ydintekemiseen. Ja niihin arvoihin. Juuri näin, se on ihan keskeinen kysymys koko alan kehityksessä. Ja pienenä, mielenkiintoisena yksityiskohtana. Kerro pois. Siellä Dallasin yleisöäänestyksessä voiton vei Jamin Hegremanin kanta. Ai ettekö ei kuulu johtoryhmään? Kyllä. Eli näkemys, että muotoilu ei kuulu johtoryhmään. Ja se voitto perustui siihen, kumman puheenvuoro sai useamman ihmisen muuttamaan mieltään sen väittelyn aikana. No katos vaan. Kiitos tästä tiiviistä paketista. Ole hyvä. Tämä keskustelu antaa varmasti ajattelemisen aihetta kaikille teille, jotka pohditte muotoilun roolia ja sitä vaikuttavuutta omissa organisaatioissanne. Varmasti antaa. Kuullaan taas ensi kerralla. Kuulemiin.